Nythän nimittäin joo, tosiaankin välillä käy näin, että lähetyksissä me vaihdutaankin yllättäen ihan toiseen teemaan. Otsikon mukaisesti ei nyt ole toisia sokkelopelejä, taida olla tällainen mitään, mutta otetaan sen sijaan ihan toista juttua jatketaan. Ja tämä on siis tuttu juttu, jota olemme täällä ennenkin pelailleet. Koska ensin harkitsin näyttäväni tätä huomenna, mutta sitten nyt kun näytetään nytten, niin ehkä kuitenkin sitten huomenna otetaan se, mitä olin myöskin ehkä aivan alun perin ajatellut näyttää huomenna. Koska tää oli vaan toinen vaihtoehto niistä. Ja tämähän on siis no. Peli nimeltä Mafia, jota olemme pelanneet aikaisemminkin meillä DJ Hotdog. Ja itse asiassa nyt tehdään näin, että kun sain tähän myöskin musiikit toimimaan, mutta koska en ole ihan varma, tuleeko niistä jotain haittaa, niin nyt pystytään kuitenkin pelaamaan tätä niin kuin aikoinaan pelasin jonkun ihan muun musiikin voimin, ja tämä ainakin on ihan semmoista musiikkia, mitä pitäisi pystyä soittamaan lähetyksessä ihan hyvin. Ja load game, niin jäimme itse asiassa niin tähän näin Morellon baarijuttuun, mutta sitä en onnistunut hoitamaan ihan oikealla tavalla, kun en tätäkään peliä ihan täysin kaikkea muista tässä näin, mutta tein sen sitten itsekseni loppuun täällä myöhemmin, joten pääsemme seuraavaan tehtävään jo, jonka nimi on sitten Ordinary Routine. Rutiini, ja nyt sitten tekstitkin, olisiko nekin päällä, kun viimeksi nekään ei ollut päällä, niin joo, laitoin nekin päälle. Two restaurants and a motel outside of town. Bill at the motel was late last time, because he had a few problems. So today, we'll pay a little more. You may have heard about how criminals can prey on businesses using various threats. It certainly isn't the case with us. People who pay us receive services. At least the police certainly can't provide them with. Last month, for example, came in for you to solve a suit. Joo, siis todellakin jonkun kaltainen musiikki tähän ainakin ajokohtauksiin kuuluu, niin sen takia nyt sitten soitetaan tällä kertaa tämmöstä musiikkia tässä taustalla. Ei ihan tosiaan pelin alkuperäis musiikki, mutta ei se mitään. Paulie and Sam will do the collecting. It'll be routine. Tell Ralph to give you a car and you can go. Okay, boss. Well, you and I'll have a drink. What do you say, Frank? Ja nyt siis pitää mennä Vicenzon luokse. Ja toiseen saa tuossa edessä, joten siinä emme näköjään pääse, vaan menemme täältä sitten toista kautta. Ja tosiaan edelleenkään en yhtään muista, että kaikkia kohtia en ole tästä itsekseni pelaillutkaan ikinä, että mutta pikkuhiljaa välillä katsomalla apua ehkä saadaan tämäkin lopulta kokonaan pelattua. Missä se tyyppi oikein sitten oli?
You gotta go, so the Don don't get pissed. Täällä nyt sitten on enemmänkin autoja tällä kertaa. Oho! Ei noin pitäisi sentään tehdä. Miksi etenkin tämä nyt tee sitä, mitä haluan sen tekevän? Ilmeisesti se ei osannut mennä tuommoiseen autoon nyt sitten kuitenkaan. Vahingossa. Ja... Ei tässä nyt. Mitenkäs tämä nyt menikään näin? Anyway, you're busy, so I won't keep. Hey Ralphie, me and the boys have got a job to do and I need some wheels. Hey! Ai niin joo, tälle piti mennä puhumaan. Last time, it has a good motor, Tom. It has almost 60 horsepower and goes a good 75 miles per hour. He has four speeds and then the brake servo. Simply beautiful. Also, I had a look at how you could best steal one. I used to drive one when I was a cabbie, so I know how to get into one, Ralphie. Well, then I got another little number. It has about 40 horsepower and goes at almost 60 miles an hour. Aha, ja nyt sitten tiedetään, miten tämä tämmöinen varastetaan ilmeisestikin. Eiku hetkinen, tuommoinen. Niin, joo, tämä, eiku siis tämä näin. Niin kun tää oli Bolt B ja toinen oli se Falcon Hermo. Hienosti saatiin. Onnistui tosiaankin sekin nyt sitten. Mutta siis kartta ei tosiaan tule esiin, josta ei sitten tällä kertaa ollenkaan, niin tuota... Jonnekin muualle tässä piti sitten myöskin mennä, ei ainakaan kartan avulla.
Ai jaa, se olikin täällä näin. No niin. Nyt on sitten asekin matkassa. Look, we'll talk later, Tommy. You gotta go, so the Don don't get pissed. Tommy? Sen siitä saa, kun ei heti seuraa mukana ja ei muista kaikkea, mutta tuota siis Central Islandiin nyt mennään ja mennään nyt vaikka sitten tätä kautta näin, kun tästä on niin suora tie tuonne yhdelle tunnelille, josta päästään aika lailla tuon X:n luokse ja laitetaan vielä tuokin päälle, ettei ajeta liian nopeeta vauhtia. Jaha, ja niin kuin sanottu, niin välillä nämä muutkin ajavat kyllä vähän oudosti ja tuo yksi tuolla yrittää kääntyä jo. Ei, kaikki menivät vähän jotenkin hassun näköisesti tosta noin. No nyt siinä oli punapalo tuossa noin. Eli tänne jonnekin pitää ajaa. Älä nyt tule siihen eteen. Niin, ja tässä oli muistaakseni se, että toi menee tuonne sisälle vaan itseksensä. Eikö näin ollut? Hieman sitä tarkistin kyllä aikaisemmin tuossa noin. Joo, ei ilmeisestikään ollut, vaan ilmeisesti pitää mennä sinne sitten mukaan. Eiku ei. Ei se ollut niinkään.
Niin, nyt se tulee jo heti takaisin. Ei kun tiedä, se on joku toinen mikä sieltä tuli, mutta tuota... senkin pitäis kohta tulla sieltä niin. No niin, sieltä se tulee nyt salkun kanssa. Ja nyt sitten Pompeiin baariin Hoboken, missä päin te nyt onkaan, tuolla päähän se on, joo. Siellä käytiin muistaakseni edelliselläkin kerralla, kun tätä peliä pelasimme. Ja nyt toi yksi tyrkkii tieltänsä pois kääntyessänsä. Aikamoisia ajelijoita nämä kyllä ovat. Ja hän päätti pysäköidä taas siihen tien reunaan jäästi. Mutta tämän varsinaisen pelin aikana on kyllä hauska tämä, että tässä päivän... eri päivinä on vähän erilainen sää ja valaistus, toisin kuin sitten siinä freeridessa, jossa saa ajella ihan vapaasti täällä näin, niin siinä se on aika lailla koko ajan samanlaista ilmaa. Siinä menee samanlainen tuota auto kuin tämä meidänkin automme. No niin. Ja sieltä tultiin toisten rahojen kanssa. Ja nyt pääsemme ekan kertaa maaskaudelle tässä näin. Ja tuota, no, ajetaan nyt vähän tätä oikotietä pitkin tästä näin sattumoisin. Anteeksi vain. Mutta tuota, en voinut vastustaa kiusasta, kun oli niin hyvä oikotie siinä niin. Ja tosiaankin siis... maaseudullehan sitten pääsee niissä vapaissa jutuissa, kun on pelin pelannut loppuun, niin ihan enemmänkin ajelemaan ihan vapaasti siellä myöskin, mutta vielä se ei ole freeridessa auki maaseutu, mutta tässä pääsemme nyt ekaan kertaan maaseudulle kaupungin ulkopuolelle
Ja lentokenttäkin siellä päin on. Oho, siinä on jopa joku tietyö, putkityö, tuomattakaan en muistanut, että tässä on olemassa. No joo, niin on off the map. Me tässä nyt sentään mentiin oikeaa kautta tuonne noin, että tuota... Ei kun joo, ei tässä ole muita reittejä tuonne tänne... maaseudulle muuta kuin tämä näin. Huoltoasemalle vai mikä tämä nyt onkaan, että... Ei kun... Niin tää on se motelli ilmeisesti, niin niiden piti mennä. Wait for us here, Tom. We'll be back in a bit. Okay. Nyt pitää sitten odottaa tässä näin. Tän Tommin. Ei saa tupakoida. On siinä myöskin noi huoltoaseman tankit, mutta sitten muistaakseni tapahtuu jotakin ikävää tässä näin. Laukauksia kuuluu sieltä niin, että tyyppiä ammuttiin. Tommy! I took one! It hurts! Jesus Christ, Polly! Tell Salieri, from here on out, this place is ours. Capiche? Don't come back here, you'll end up in worse shape than your friends. Get Sam! They want to beat some information out of him. Get him out of there! But I gotta get you to a doctor. That'll wait. First, get San. Screw regular routine. Save Sam. Täällä on oikee koirakin. Paitsi että sen otti ja rupes puremaan, mistä se Sam nyt sitten piti kään seivata. Ei kun niin jossain täällä se on, mutta missä se oli? Tuonne ei pääse sisälle. Ah!
Sori nyt vaan kuule koira, mutta tuota liian innokkaasti meitä jahtaat. Ei kun ilmeisestikin pitäisi nyt sitten vaan mennä tuonne sisälle jotain jotenkin muuten. Eli ilmeisestikin joo, siellä se kai sitten on. Niin vai täältä pääsee tänne näin ilmeisestikin, joo joo. Kiipeilemällä. Noniin. Oho. Noniin, justiinsa se sitten sen tuota. Ikävästi ampui. Ei nyt ihan hyvin mennyt tuokaan yritys.
välillä tässä nämä tehtävät on kyllä vähän tämmösiä, että pitää yrittää monta kertaa. Ei mitenkään, ei selvitä nyt tästä näin. Tällä kertaa se koira kuitenkaan ei ehtinyt tehdä mitään vahinkoa. No joo, ehkä nyt kuitenkin lopetamme tähän näin, kun tällä kertaa, kun pikkuhiljaa tulee tämä tuntikin täyteen sattumalta, joka piti lähetyksiä lähettää ja aihekin, jota alun perin piti käsitellä, niin no, miksei kestää nyt lopetakaan myöskään. No joo, nyt on kaikki, ei tänään taas oikein mikään toimi kunnolla. Se jäi siihen niin. Tehdään näin. Niin ehkä saamme tämän loppumaankin, tämän kyseisen pelin. Noin.